Tiedättekö mitä ihmistä? Nyt vituttaa pahasti. En vitti näyttää kasvoja, koska en halua, että ihmiset tulee vittuille, että on läskihiljaa saatana siinä. No okei, on läski. Mutta se ei ole nyt se aihe. Tää saatanan Suomen valtio. Vittu, me ollaan olevina joku hyvinvointivaltio. Ei vittu, joo, ei. Kuka elää millään tuilla? No joo, valittakaa taas, että no mene vittu töihin, että älä opiskele. No vittu, tarvii sitä saatanan niinku opiskeluakin, että pääsee töihin, kun ei vittu kukaan palkkaa, että onko sulla koulutusta? No ei, nyt vittu pääset töihin. No vittu en pysty opiskelemaan, kun ei saa rahaa mistään. Ei kukaan palkkaa sua töihin, kun ei kukaan niinku anna töitä, kun sulla on koulutusta. Niin mikä vittu tätä Suomen valtiota vaivaa? Ihan oikeesti. Mitä vittua ihan nytkin tän ollut julkisuudessa tää Facebook-ryhmä, joka haastaa hallituksen elämään toimeentulo tuolla kuukauden, kun se nyt oli. Toimeentulotuki on vielä vitu iso verrattuna siihen, mitä mie saa opintotukea. Mie saa vittu 200 € kuussa. 200! Millä vitulla mie maksaa vuokran? Millä vitulla mie maksaa elämisen? Ihan oikeesti. Että älkää vittuiko siinä, että toimeentulotuki on pieni, kun se on 477 €. Ei vittu, se on vielä iso, jos mie saisin toimeentulotuen, mie vittu pomppisin onnesta. Jipii, mie saa rahaa! Eihän me saa vittua sitäkään. Ne saa vittu mitään. Saatana, yritä opiskella tällä, että ne annetaan laina. No vittu, millä maksan sitten? Eihän me olla työllä, mitä mie lähden opiskelen, eihän mie sillä saa töitä. Pitää mennä jatkokoulutukseen, ne pitää ottaa taas vähän. No ups, keikkaa, meillä oli 1-2 50 000 lainaa tosta nopeasti. Millähän maksan koko loppuelämäni. Kiikkustuolessa ehkä sit saa maksettua sen viimeisetkin lainarat pois. Ei vittu, ihan oikeasti. Kyllä niin perseestä, siis työttömänä on vitu paljon helpompaa elää. Me oli 2 kuukautta työtön. Minullahan rahaa kahisi ihan suoraan, sen hirveä sossu heitti rahaa. Ai vittu jee, kiva, rahaa. Ai mitä opiskelen? No vittu varmana lähde. Pakko se oli. Tämä saatana sairauspäivärahatkin, millä monet elättelee, että menee psykiatriselle osastolle ja sanoo, että joo, mä oon vähän sekaisin. Okei, saat sairauspäivärahaa. Joo. Sä saat kertaheitolla 700 € tilille. Kukaan ei kyseenalaista mitään, jos sulla on se sairauslomapaperi. No okei, siinä on se oma vastuupäivä 55 päivää, mutta sen jälkeen sulle tulee lappaa 700 € tyyliin, jos sä haat vielä yleisen asumistuen. Niin ei vittu haistakaa paskat. Me on 200. Me en saa 200 € kuussa. Niin haistakaa vittu. Ihan oikeesti. Tää ei oo millään maalin reilua. Mut ei, kun me täällä hallituksen pömpeleissä kaivetaan nenää, mietitään, että minkä takiahan täällä on työttömiä niin vitusti ja kukaan ei halua lähteä opiskelemaan. No mistä? Kyllä me vittu mieluummin istuisit työttömänä kotona ja saan 700 € kuussa tekemättä mitään. Kuin siitä, että kitutan 200 € lainaa rupean nostamaan sitten päävaivaan, että millähän mie maksan sen. Niin ei vittu haistakaa. Paskat Suomen valtio. Että vittu. Siis ei kyllä siis niinku kansanedustajalla on kiva olla siellä 9000 € kuussa palkkaa. Sillä, että no, ei, kyllä, ihan hyvin 450 pärjää. No en 200, ihan hyviä sillä pärjää. No millä vitulla pärjät, kun vuokraakaan riitä. Tee vittu pakka, se rupee opiskelemaan. Teen tässä, ei mitään. Kyllä se on helpompaa olla töissä, mutta kun vittu ei koulutusta, niin mikäs siinä? Eikö sekin vitu kivaa? Ihanaa olla suomalainen. Todella vitun kivaa olla suomalainen. Et ei käy mielessä niinku pömpelissä taas istuskelevat siellä, et ei käy mielessä niinku oikeesti, että siis johtuisikohan se siitä, että niinku kaikki työttömyys ja niinku tollanen, että ei niinku haluta opiskelemaan, kun Josh antaa niin vitusti rahaa työttömille. Ei se siitä nyt voi johtaa. Ihan varmana on tällaista. Et me todellakin toivon, että toi Facebook-ryhmä niinku saa ihan oikeasti niinku jotain aikaiseksi. Vaikka siis, no toimeentulotuki nyt se ei nyt opiskelija vaikuta paskaa, koska opiskelijat ei saa toimeentulotukia, koska pitää jo 2 nostaa lainaa, että sä saat toimeentulotukia. What's the fucking deal? Joo, ei vittu. Siis ei voi mitään muuta kuin kirotaan huutaa, ei vittu. Ei vaan siis voi ymmärtää, mitä noi ajattelee tuolla. No eihän ne nyt ajattele mitään, kun Urpilainenkin antelee Kreikkaan rahaa 2 miljardia ja
Juu, kyllä me saadaan ne takaisin. Kyllähän me ne saadaan takaisin. Vittu urpilainen perkelee sieltä saatana pois sieltä päättämästä. Vittu soiko. Ei. Että siis ei mitään, mutta halus mä kirata ihan helvetisti. Tän on pakko päästä purkamaan. Koska mua alkaa oikeesti ottamaan vitusti nuppiin tää homma. On tää nyt vääryyttä. Mutta eihän kukaan oo opiskelijat. No, puhutaan me työttömistä. Ollaan me vaan työttömiä täällä ja otetaan rahaa. No sillä pitäisi selvitä. No okei, kaikilla ei oo. Sen sanon, että kaikilla ei oo niinku mahdollista töihin. Et kun ei nyt saisi olla rasisti. Mutta on se nyt vitun väärin, että maahanmuuttajia haetaan tuolta, että tulevat töihin, kun vittu suomalaisille ei tarvita töitä. Vittu ihan oikeasti asuin Savonlinnassa 3 vuotta. Minä hain 14 kuukautta täyspäiväisesti töitä. Lähetin satoja hakemuksia, kävin kysymässä siis ihan suoraan, että antakaa nyt jotain vittu työtä. Antakaa vittu työtä, minulla on venäjän kielen taito, me puhun englantia, me puhun suomea, minulla on vittu hygienia passit, minulla on vittu täysikäinen, niin auta kaikki vittu, no ei voida pälkätä, kun ei riitä budjettiin vittu. No, en sitten saa töitä. Niin okei, kyllä mä ymmärrän, siis työttömyys ei ole niinku, siis niinku kaikkein niinku vika, oma vika. Mutta onhan niitäkin, jotka no en mä nyt lähde opiskelemaan, kun vittu työttömänä tienaa paljon enemmän. No kyllä se nyt vittu on ihan totta, että sä vittu saa rahaa. Et niinku kumminkin toimeentulotuki 477 €. Plus sitten jos saat yleisen asumistuen, niin saat sen 200 päälle. Sä saat melkein 700 € kuussa. On se ihan chillisumma. Kyllä sillä elelis. Kyllä todellakin elelis kivasti jopa mie. Tyytynyt siihen, että just saat hikisesti 500, vanhemmat vähän jelppaa. Nyt ei enää viittiin jelpata, kun täysikäisyys on ohitettu. Niin, joo, tässä nyt sitten istuskellaan, mietitään millä elämä jatkuu. Jollakin se jatkuu. Toivottavasti vaan tuli pikkasen nopeasti muutoksia, että nyt jättäkää nämä helvetin tekijänoikeuslakialoitteet pittuun ja aloittakaa opiskelijoiden ja työttömistä. Jookos ihmiset. No ei mulla muuta. En mä jaksa tässä enää vittuilla. Oli vaan pakko purkaa. Kiitti, jos kuuntelit.